Terve! Olen Henry Saari, ex-Mr. Finland, ex-Mr. Aikuisviihde, tähti, laulaja, näyttelijä. Tänään esitän kappaleen Valehtelisin, jos väittäisin. Hieno kappale ja olen saanut ilon tutustua myöskin biisin tehneen artistiin myöhemmin elämässäni. Hyvin kaunis ja se pitää tavallaan laulaa läpi. Varmaan harva siellä Seiskan ja muittenkin kuuntelijat ja katsojat niin tietävät, että olen laulanut aika paljonkin. Oma sisko on tosiaan aloittanut jo 80-luvulla levyttänyt ja tietysti genetiikka ei tiedä laulajaa, mutta se on tietysti jonkun verran rohkaissut muakin, kun uralla on tehnyt kaikenlaista laulamaan, että olen esiintynyt Jyrkissä ja sitä kautta myöskin olen saanut levydiilin hyvien kontaktien tautta, koska musiikkibisneksen kontaktit on kaikki kaikessa. Tämä levysi, voi sanoa, että se oli Emin kanssa, eli ison levyyhtiön kanssa. Siellä niin aikaa oli kaikennäköistä uutista, kun oli villimeno, oli villejä uutisia. Oikeuteen ei tarvinnut mennä, mutta siitä ei sen enempää. Olen esitynyt jopa Rantarokissa, juonut saattona ennen Apulantaa. Ja siinä tuli, odotettiin, että siinä ei tule kuin muutama sata ihminen ennen siihen pienemmälle lavalle edessä, mutta siinä tulikin tuo noin aika arviolta 50 000 ihmistä siinä, niin siinä oli aika vaarallista olla, kun ei ollut minkäännäköistä suojaa siinä edessä. Että tämä oli siellä sellaisia plakaatteja, sitä edessä suki, että Henkka on härkä, että kyllä jonkunnäköinen, en tiedä. Muilla meriteillä tietysti tultiin varmaan katsomaan, mutta luulen, että aika moni oli positiivisesti yllättynyt. Eli tässä on ollut pitkä tauko, kun olen laulanut, niin tietysti vähän jännittää. Tosin olen tässä kokemusta jo pari vuosikymmentä. Mutta kyllä tämä jännittää lähes, kun tekisin Aikuisviihdettä monien vuosien jälkeen. Että minulla on tapana sanoa, että paineen alla olen parhaimmillani. Come in. Hello. Don't I know you from somewhere? Well, it might be, you know. I've been around. Oh, okay. Well, let's get started with you. We're going to take you and do some studio magic. So we're going to use some actual studio magic. This is Feather of a Drag Queen. Really? And this came from Marco Vainio. And so anytime that I get a chance to actually get a real feather from a drag queen, I do it. Because we can use this to grab your voice and pull it out. And I want your voice to follow the feather, and this is total bullshit. Yeah. But we are going to do something else. So you'll see there's a straw here. Okay. This is real studio magic. So what we're going to do is when your voice starts getting tired and you want to bring it back, we're actually going to use the straw and just go. Okay, now say something. It feels relaxing. Yeah. Your larynx moves and repositions itself so the air comes out clean. Yeah. And so it puts the larynx back in the right position. So that's how it works. Wow. Yeah, so if you start getting tired... Wow. Magic. Valehtelisin, jos väittäisin, öisin herääväni murehtimaan maailmaa. Valehtelisin, jos väittäisin, ettei se kiinnosta mua ollenkaan. Nyt on laulu laulattu. Ja täytyy myöntää, että vähän vaikeeta oli alussa, että kun painan alla tuntuu suoriutuvan paremmin, niin tuostakin suoriuttiin yllättävän hyvin. Eli tuottaja sanoi, että tätä paremmin ei voi vetää tätä kappaletta, niin oli vähän niin kuin pakko lopettaa. Valehtelisin, jos väittäisin, että kun haluaisin jatkaa tätä musatouhua vielä tästä eteenpäin. Niin tulee mieleen ajat, jolloin on tehnyt vähän kellarikamaakin. Kauko Röyhkän kanssa on tehty bändi mulle, kiertänyt hänen kanssaan, tehtiin sota. Runoilija Yrjö Jylhän runoista 5 biisiä ja tämmöistä niin sanottua vaativaa esitämistäkin ollut. Eli tästä voisi hyvinkin tulla, en tiedä tuleeko nimeksi The Greatest, kun joskus, mutta Great Kamaa.